Borderstavet kanssa. Ilmeisesti jatketaan Opposing Forcen parissa taas vaihteeksi viides jakso jo. Joo, ja me tein jopa backup-säivin tästä kohdasta, missä ollaan nyt menossa. Ja tähän jäätti. Ja mie... Se on, siis mie en nyt nosta tuota FPS:ää ollenkaan, koska se niin näyttää pukittavan, jos sitä nostaa. Okei. Nabula. Lab Coats Required. Aha. Yes, Walter. We were finally able to successfully detach one of the barnacle creatures from its point of gestation. As before, we were still only able to coerce the creature into latching onto organic materials. Unfortunately, the administrator has called me down to the anomalous materials lab this morning for an important experiment, so I don't have any time to further my analysis. Take specimen number 1176 and log anything else you can find. Selvä. Siinä on muuten taas pyssy. Tää on tää ihme kielipyssy. Mä en tiedä. Pystyykö tällä ottamaan tavaroita? Ei. Mitä tällä voi ylipäätään tehdä? Älä. Mitä helvettiä? Eikö tällä pystynyt... Vai oliko tuo niinku tyyliin grappling hookki? Niin se saattoi olla. Onkohan täällä mitään? Ei. Mitäs täällä? Miksi se silittelee tota mörkkiä, mikä on niinku asseen? Etkä juokse minun kiinni. No, häviä. Täh? Aa, minä näyttää mikä hitto. Niin tällä pääsi, joo. Tuo oli viisasta. No. Tää on tämmönen grappling hookina toimita on se. Samahan noita on kerätä muutamat noita panoksia. Tuntuu olevan ihan semitehokas aseekki. Niin no tuo ei oo kovin hyvä idea tuolta lähteä noita keräämällä. Lähtö henki. Pitää osata vauhissa hypätä ja... No, 20 helttiä, kaata sille. Saved. Alright. Minne se lensi? Läppärädädädäy. Thank you.
mitäs sitten? Taas alas. Hei, ylös. Niin, kun mulla ei ku 20 helttiä. Huhhuh. Oli melko tiukoilla. Vähän tänne. Ei kun niin mulla oli se. Tuo on joku puki. Siis kun yritin mennä avaamaan sitä ovea, kun... Hei, hissi. Toivottavasti menen taas siellä johonkin lattiaan kiinni. Niin kuin siinä yhdessä hississä. Pano. Voi. Taas. Tuna seinät pukee. Nyt ei oo etäs FPS override päällä tai mikään, niin... Okei. Okay. Nonne. Liian hiljasta. Armoria. Sinne ei päälle. Eli tää? Tuolla hijauttuu hyppimään pomppimaan sillä ihmissysteemillä. Onko tää nyt sama paikka? No on, minä tipuin sitä kertaa tuolta. Mutta täällä ei ole siis... No, okei, okay, siellä on reikä, mutta... Tuonne nyt ei pääse mitenkään. Tuolla on se hissi, minne minä jumitin. Tuota. Arvatkaa, onko me taas kiinni tässä. Me en pysty hyppäämään eikä mitään. Mitähän tää oikein pukia? Minä on millään tavalla modannut tätä peliä, en mitään. Homman nimi on se, että minun pitää mennä siihen oveen. Mikä on siinä... Mikä tekee sen vittumaisen äänen tuohon. Minun pitäisi mennä tuosta ovesta. Mitä? Alright, se aukesi se ovi, kun me käytin noclippia. Tää ei oo ihan terve tää peli.
Ei, mitäs? Aha! Okei, nyt minä olen täällä. Ja täällä on hyvä käyttää granaatteja. Aha. Kokeillaan. Pääsinkö me mistään tänne? Me ei edes pääse tonne takas mistä. Kiitos. Huone minun pitää vissiin sitten mennä. Ai. Lop. Ei. Tää ei aukke. Täällä ei ole mitään, millä me pääsisin niinku tonne ylös. Ellei joku näistä niinku toimi tikkaan. Ei kun niin tietysti. Hyvää muistia. Hyvä kun löytyy panoksia hyvin välillä. Hui. Pääsin jopa sisälle niinku suoraan. Se. Ei se nosta minun ylemmäs, että saisin tuo panoksen. Kun näki mitä. Yllättävän vähän on panoksia asseissa. Tuli 50 panosta kummin, niin... Hei, sai panoksia siihen... Hajoamaton laatikko. Unit power. Okei, eli tuon... Miten... Ei kun niin, se on katkennut. Mä rupesin miettimään, että miten helvetissä tuo oven pitäisi olla vinna aueta. Mä sain siihen konarin panoksen. No jee, 50. Tää on vähän tyhmää, että tässä on 50 panoksen lipas. Mitä onko? Me on taas jumissa. Koska siinä peruskonekiväärissäkin on 50 panoksen lipas. Miksi tässä voisi olla kuin 100 panoksen lipas? Tää on kuitenkin niin LMG. Mie on taas jumissa. Mie en tiedä mistä tuo johtuu. Mikä täällä pitää ääntä? Eihän minä tarvinnut on mennyt, en. Jaa. No, mene. Ihme homma tuon, rupeen vaan. Jäämmä jummi joka paikka. Mikä siellä nyt huutta? Ja mikä? Selvä.
Nyt rupes lätymään niitä panoksia. Toxic disposal basin. Black Mesa Waste Processing RA3. No voi perkele. Mikä se sinä et oo? Tämä pitää tehdä. Aha. Jelppame. Terve. Hälti oli kyllä aika täynnä. Nyt vähän sataa. Mie seison tässä niin pitkään, että saan maksimiammukset siihen ihme tähän pyssy. Mie en tiedä yhtään paljonko ne on ne maksimiammukset. Hei, 20 on maksimit. Ei siinä hirveen pitkään mennyt. Okei, täällä on kahva. Mikäs tässä nyt on sitten ideana? Onko me se jolla... Okei. Ei siitä pääse. Pääsekö tästä edes takaisin? Ahaa. Sitä saa olla taas tyhmä. Oho! Sehän niinku näkee minut niinku... Toxic... Plus Toxic Waste. Gearbox Valve. Ahaa! Tajuatteko mitä ne teki tää? I see what you did there. Valve on se kehittäjä. Anteeksi, Gearboxin tekemä peli, mutta Valven... Mitenköpä se nyt menne? Valven ja Gearboxin yhteistyössä tekemä peli. Vitun tyhmä sinällä, että... En ymmärrä venttiili ja vaihdelaatikko. Venttiili ja vaihdelaatikko. Tää on sama niinku... Half-Lifeissa piti laittaa päälle se. Tästä pääsee tähän. Tästä pääsee tänne. Wii. Tuno liikkuu nopeasti. Pistoli on siinä. Haulikon panoksia. Okei. Mikä idea tuossa hän nyt sitten on? No ei kannata ampua pistolle, kun sillä osuu melkein mihin me vaan. Minähän se osun tuohon tietysti. No en sen vielä. Pitää vielä mennä takaisinkin, että... Onko tämä nyt sitten venttiili vai gearbox?
Ei kun niin sit minä rupesin katsomaan tämäks se liikkuu, mutta vastapäinen seinähän se tullaan kohti. Murskain. Mitä tää menee? Eikö niin menee se tältä puoleltakin toinen puoli? Siis ovet jää auki, mutta sinne sivuille jää niinku... Täh? Nyt en kyllä ymmärtänyt, että mitä... Mitä tuossa tapahtui? Pumpkearbox asses. Aivan. Emergency overall. Carbox pumppa. Vähä siisti. Mitä vittua? Vaihelaatikko. Kun niin me menen takkaa sammareet. Gearbox and Valve. No. Ei, tossa sutta. Aha. Onpa hieno efekti, kun sammaa tekevän koko ajan. Loading. Terve. Ai. Gearbox on nyt päällä. Hetkinen. Mind pressure valve. Taas konekipari. Tuon light machine gunin ammuksia. Selvä. Aivan nui lähellä se venttiili. No siitä se. Mut miksi se on tässä vent? Ja... Vai onko tuo nyt vielä etes se... Valve? Ei. Mitä vittua minun pitää sitten mukaan tehdä? Mind pressure valve. Mitä mulle jäi huomaamatta? Stean valve. Tää on vain vittu. Missä täällä on mukaan höyry? Tuolla toisella puolella on tuo valve. Tästähän se tuli yhtään mitään. Noni. Ui. Ui. Ei sinne, pois. Sitten. Terve. Sinne. Suli koko. Tullakos tuo... Systeemi nyt tuolta niinku tänne voi. Plus toxic waste.
Ai niin, vittu, eihän mä voi mennä sinne, kun... Mun pitää mennä sitten tänne. Ehkä. Riskekontro, no niin. Kyllä. Se ei ollut sen pahempi. Half-Lifeissa oli paljon vaikeampi, jos en ihan väärin muista. Täynnä panokset sinne. Ahaa, tuon. Pääsenkö mä maan päälle taas? Wow! Kukahan mä nyt... Voi perse suti. Tullaan vähän panoksia aina tuohon. Tässä saisi olla isompi lipas. No niin, no täällä on tietysti panoksia tähän. Tai vastaavasti, jos sitä ei ole vielä saanut, niin tuosta sai sen sitten. Aha, niillä on konekivääri siellä. Joo, ei. Millähän... Single. Sitten on tämä ja tämä. Singon panos yksi. Eikä mennyt edes paskaksi tämä. Ei. Tuosta varmaan tänne. Arvasin. Jaha. Tää on niinku tuon toisen pistolin jälkeen varmaan tarkin ase koko pelissä. Peruspistooli, kun... Yksi singon kuti löytyy. Pimeään reikään. Hey man, good to see you. Saatana. Oh, I can't believe you made it past those masked freaks. Those snipers have pinned us down here pretty good. We tried making a break for it. But they know we're here. Snipers. For their shots. And those bastards are patient. Mäkin haluan sniperi. Ei sitten. Miksi pitää tehdä näin ärsytykset, pitää
Hyppi ja pomppi. Tämä, ei kun tämä ja tämä. Sniper. Tuolla jossa. Hups. Se kuoli sinne, mutta... Tulukkehan mukana, niin. Tulukkehan mukana. Täh! Onko se mukaan niin? Alright, eli... Okei, tätä paikkaa ei saa räjäyttää. Eikä varmasti tuotakka. Wow! En muistanut edes, että tässä on... Snipu. Mihinkäs minä nyt tätä tarvin, kun tuonne ei pääse. Tuonne ei pääse. Okei, täällä on hirmu kiertotiet. Onkohan teko M4A1? Ei M4A1, kun... L115A tai joku vastaava. Siinä oli joku. Ne omat ei tainnut selvitä mukaan. Lisää panoksia tähän. Jaha. No on se jännä, että... Jaa, ei sitä pääsekään. Mie mietin, että on se jännä, että puukolla menee tuommoisesta läpi, mutta ei konekiväärillä. Entäs sitten? No, toinen oma on vielä hengissä. Okei, loading. Aha! No niin kuin ihan totaalisotaa täällä menossa. Tämän kohan minä jollain tavalla muistan.
Päässäkö tänne muka? Ei. Mitäs hittoa? Jaa. Ui saatana. Mulla jää 5 helttiä. No nyt siellä on yhtäkkiä ihan valossa. Okei. Ei täällä ole mitään valoja. No on täällä. Ui saada. Kohti riittää 18 panosta. Ui vittu. Mitä? Okei, noita kannattaa ilmeisesti väistellä noita. Okei, sovitetaan tähän. Sovitetaan 21 heltti. Milleksi jää Ella? Vielä. Mitä? 7 helttiä. Ui. Vittu. Sama aika. Minne me kävelen nyt? Ai alakko. Mitä? Granaatti on käyssä, mutta 0 on granaatteja. Okei, en tiedä onko tosta nyt mitään hyötyä. Okei, se tippu. Saiskohan se viimeisen tällä? Ai. Se aina tipahti. Missä mulla on se? Ai niin tosta loppuu akku tosta valosta. Nämä? Miksi me en näitä käytä? Tässä ei ole loppumattomat panokset. Se lattattuva hittas. All right.
täällä mitään muuta. Et oo vittu tosissas. No nyt en kyllä pääse karkkuun. Montakohan näitä me enää täällä olla? Tuu arstua kun enää en mitään. No nyt. Näkee jopa jotakin. Mistä sinä hit tulit? Huhhuh. Tuossa on tommonen vipu. Ja teitä tulee oikeesti loputtomasti sieltä. Näköjään. Mitä helvettiä se tapahtuu? Se on kiinni, mutta varmaan kiinnittää tämäkin. Tässä mitään järkeä tässä jorpakossa. Voi vittu, voi saatanan perse, ihan oikeesti. Tule nyt edes tänne sieltä. Vieläkö? Tietysti. Valloon ei uskalla tulla. Pieniä. Selvä. Okei, Loaning on hyvä merkki. Ehkä. Oliko mulla on panoksia? Vois täyttää taas nuo panokset. Ja tuossa ihan hyvin panoksia. Roger that. Area
Niinkö? Check your zone. Clear this area. Niin. Ei kun niin ne oli jo tään. It's Shepard. Hey, stand back and I'll cut it. We're gonna need your help. No niin, auki se. Current situation is looking pretty grim. It's good to see you, sir. It's a real mess out there. I mean, these things are coming out of the damn walls. Ain't no way around them either. They just keep coming. I heard about some kind of big standoff at the dam up ahead. Niinkö? We make our break for it now. It ain't gonna get any better, that's for sure. And I bet they could use our help. Area secure, sir. Sir, it's good to see another man in uniform. Sir, joo, eiköhän se riitä tältä kertaa to. Katsellaan seuraavalla kerralla 6. jaksossa ja eipähän siinä. Muista jakaa, peukuttaa ja kommentoida ja tilata, jos siltä tuntuu. Morjens.